kasvin kerran kohdata, kun saamme. Muisto siitä säilyä voi koko elämän. La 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 la. Kärsäkoison kohdalla on syytä kaksin verroin. Vastakohdat täydentävät siinä toisiaan. La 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 la. Varren piikit vankkoja, marjoissa on myrkkyä. Varren piikit vankkoja, marjoissa on myrkkyä. Raatasmainen teriö ja kuukintona viuhko, puutunut on varsin vaikkon 1-vuotinen. Liuskat ovat puikeat ja viuhkot yksittäiset, perhiö ja teriökin vastakohtaiset. La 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 la. Ja jos teille jää jotakin epäselväksi, niin haluan vielä lisätä, että lehdet ovat korvakkeettomat, kukat vastakohtaisia ja urospuoliset heteet suorastaan yhteen kasvettuneet. Emi ja ympäröivä verhiö on yhdislehtinen ja hyvin säilyvä. Nimenomaan koisoista voisi huomauttaa, että urospuolisen lisääntymiselimen kärki eli ponsi päättyy kärjessä olevaan niin kutsuttuun kärkireikään. Koisot voivat joskus villiintyä, jolloin ympäristö saa varoa seurauksia. Kummallinen koostumus onnea on tuottanut. Kummallinen koostumus onnea on tuottanut. Vaikkei kuuluis tänne lainkaan, täällä pääsee kasvaa. Rohkeasti juuret työntää multaan etelään. Eksoottinen kombinaatti uhkeana loistaa. Yhdessä nuo vastakohdat